Orthexin toimitusjohtaja Alexander Rosenlew. Orthexilta tuli tänään Q3-raportti ulos, missä teidän liikevaihto kasvoi 8% ja oikaistu EBITDA laski 19%. Kuvailisitko omin sanoin, mitkä oli päätekijät näiden Q3-lukujen taustalla? Joo, kiitos. Kiitos Petri. Hyvä kysymys. Jos aloitetaan myynnistä, niin vertailuajankohta viime vuonna oli aika kova. Eli kun korona alkoi, niin ihmiset oli varovaisia. Ja sitten Q3:na viime vuonna niin kauppa kävi jo aika voimakkaasti ja ihmiset vietti enemmän aikaa kotona. Niin tämä vertailu on myynnissä aika kova. Sitten asia, mikä vaikuttaa siihen, että vähän oltiin varovaisia siinä, että ei ole niin paljon kampanjoita myyty. Eli kun myydään kampanjaa, niin yleensä kate on vähän heikompi siinä kampanjavolyymissa. Ja näitä ei ole yritetty väkisin saada kauppoihin, vaan lähinnä ollaan keskitytty mahdollisimman kannattavaan myyntiin. Ja syy siihen on tietenkin se, että raaka-ainehinta on äärimmäisen korkealla tasolla tällä hetkellä. Et siihen nähden niin top line eli myynti on aika lailla suunnitelmiemme mukainen. Olemme esimerkiksi jättäneet pois tämmöisiä kolmen päkin säilytysratkaisukampanjoita, eli siinä sekä rahti on vähän niin kuin hankalaa ja myöskin valmistus ja muutenkin odotetaan matalampaa hintaa, niin näitä ei ole ollenkaan tehty Q3:n aikana. Ja siinä on aika iso volyymi, millä me ollaan sanottu ei. Että tämä on niin kuin esimerkki vaan siitä, että mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen. Sitten jos miettii sitä EBITDAta tai kannattavuutta yleensä, niin raaka-ainehinta ei ole koskaan ollut näin korkealla tasolla. Ja siihen nähden niin tämä 3,3 miljoonaa EBITDA oikaistu semmoinen, niin uskon, että sisäisesti ainakin ollaan tähän lukuun tyytyväisiä, koska siihen eteen on tehty aika paljon töitä ja valintoja, jotta me ollaan päästy siihen lukuun. Joo. Te puhuitte tuossa teidän raportissa jonkin verran kausiluonteisuudesta ja vahvasta vertailukaudesta. Onko Orthexin toiminnassa tavallisesti jotain kausiluonteisuutta vai onko nämä viime vuodet olleet jotenkin poikkeuksellisen volatiilia aikaa? No sanoisin, että tyypillisesti on aika vähän kausiluonteisuutta ja ne vähän niin kuin korvaa toisiaan, että jos kesällä menee enemmän pakasterasiaa kuin ihmiset laittaa marjat niihin, niin sitten taas talvella ehkä järjestetään asuntoja enemmän tai kokataan enemmän. Et sen jälkeen, kun luovuttiin lasten lumileluista, niin tämä vaihtelu on vielä pienentynyt. Toki lumilelut oli aika pieni osa meidän liiketoimintaa enää viimeisinä vuosina. Et sinänsä se ei hirveästi vaikuta. Mä luulen, että se mikä nyt aika hyvin näkyy meidän kvartaaleista, jos laittaa vierekkäin viime vuoden ja tämän vuoden kvartaalit, niin tämän vuoden kvartaalit on absoluuttisesti aika lähellä toisiaan. Ja se on ehkä enemmän tavallinen tilanne meille, kun taas viime vuonna oli vähän ihmeellinen vuosi koronan takia, koska Q1 ja Q2 aikana oli paljon kauppoja kiinni ja myöskin kuluttajat oli aika varovaisia siihen, että mitä ostettiin. Ja sitten taas Q3, Q4 huomattiin, tai kuluttajat ainakin vaikutti siltä, että huomasivat, että maailma jatkuu ja enemmän on vietetty aikaa mökillä ja kotona. Ja silloin taas meidän tuotteita on ehkä ennätysmäärällisesti haluttu. Se, mikä tässä on kiva, jos katsoo eteenpäin, niin meidän strategiahan on ehkä nimenomaan kasvun suhteen semmoinen, että me haetaan kasvua Euroopasta, uusista asiakkaista ja uusista kaupoista. Eli vaikka tämä paikallinen kysyntä, vaikka sanotaan nyt Suomessa, hidastuu vähän tai normalisoituu koronan jälkeen, niin meidän strategia kuuluu se, että Suomen ulkopuolella, missä meidän markkinaosuudet ja Pohjoismaiden ulkopuolella, missä meidän markkinaosuudet on paljon paljon pienempiä, niin siellä on ne kasvumoottorit meillä. Miten nämä koronarajoitusten poistumiset vaikuttaa Orthexin kysyntänäkymiin ja teidän omaan toimintaan, esim. Asiakastapaamisiin tai messuihin tai sellaisiin?
Joo, kyllä se muuttaa asiaa ja varmasti parempaan suuntaan. Et esimerkiksi alamme isoimmat messut on Frankfurtissa aina helmikuussa ja nyt on varattu sieltä taas standi, mikä ei ollut viime vuonna. Ja kohta lähtee kutsuja kaikille kiinnostaville asiakkaille. Et se on meille semmoinen tosi tärkeä tapahtuma, missä päästään näyttämään meidän uutuustuotteita ja päästään tapaamaan semmoisia asiakkaita sekä olemassa olevia että potentiaalisia, mitä me ei usein nähdä. Ja se on myös meidän koko myyntitiimille tosi tärkeä paikka olla siellä mukana ja haistelemassa ja maistelemassa, että mitä käy kaupan. Me ollaan tosi innoissamme siitä, että tämä ikään kuin henkilökohtainen mahdollisuus tavata asiakkaita niin jatkuu taas uudemman kerran. Itse on aina siellä paikalla, että siinä tapahtuu asioita ja kuulee asioita. Joo. Kohonneet raaka-aineen ja rahti- ja energiakustannukset on puhuttanut tässä tuloskaudella aika paljon. Miten nämä tekijät vaikuttavat Orthexiin? Totta kai niin rahtikulut on noussut ilman muuta ja ehkä meidän eduksi on se, että tuotetaan 90% meidän myydystä tuotteista meidän omissa tehtaissa. Ja se kuljetusmatka on kuitenkin aika lyhyt, kun meidän pääfokus on Pohjoismaat ja Eurooppa. Et sinänsä niin kuin 90% meidän bisneksestä ei välttämättä kärsi niin paljon näistä kuljetuskustannuksista. Sitten taas, jos miettii sitä pientä osaa, mitä me tuodaan muualta ja nimenomaan keittiötuoteryhmän puolella tiettyjä kattiloita ja paistomittareita ja tämän tyyppisiä tuotteita, jolla me täydennetään meidän perusvalikoimaa, niin siinä toki niin kuin rahtikulut näkyy ja ollaan niihin tuotteisiin myös tehty aika isoja hinnankorotuksia. Mutta kuitenkin mä näen tämän vähän positiivisena sillä tavalla, että meidän asiakkaat, eli suuret kauppaketjut, niin niillä on tällä hetkellä aika vaikea ostaa kaukoidästä vaikka keittiötavaraa. Ja jos ne ostaa, niin rahtikulut on noussut aika isoiksi. Tämä on ehkä meille mahdollisuus, kun tuotetaan kuitenkin suurin osa meidän tuotteista lähellä ja me pystytään toimittaa aika pikaisesti ja rahtikulut näin niin kuin lähirahtina on eri kuin se, että rahdataan ympäri maailmaa ja myös luonnon kannalta ehkä parempi ratkaisu. Et sinänsä niin se, että rahtikulut on korkealla, niin voi olla myöskin meidän tyyppiselle pelaajalle mahdollisuus. Ja sitten niin kysyt energiasta vielä, eli lähinnä sähkö on se, mitä käytetään meidän tehtaissa. Ja siinähän me ollaan siirrytty kokonaan uusiutuvaan sähköön, eli tämmöinen kestävän kehityksen askel, joka oli meille tärkeä. Mutta sit tietenkin se, että miten paljon niin noussut energiahinta vaikuttaa, niin se on kyllä hyvin pientä suhteessa raaka-ainekuluihin ja muihin kuluihin, mitä se sähkö meiltä sitten vie. Että tällä hetkellä ei ole syytä olla siitä hirveän huolestunut, että vaikuttaisi tulokseen. Ja meillä on myös ollut mahdollisuus niin kiinnittää sähkön hinta vähän pidemmäksi aikaa, ja näin on myös tehty. Orthex on tehnyt vuoden 2021 aikana aika merkittäviä investointeja ja yhden divestoinninkin. Niin tiivistäisitkö meille, mihin investoinnit teillä tällä hetkellä kohdistuu ja minkä tuotekategorioiden tuotantokapasiteettia te laajennatte? Joo, eli säilytystuoteryhmä on se nopeiten kasvava tuoteryhmä ja myöskin hyvin usein se ovenavaaja uusissa asiakkaissa. Että nyt kun miettii koko firman kasvua, niin silloin tämä säilytystuoteryhmä on se, joka on kasvanut nopeiten. Ja sitten sen tuoteryhmän sisällä on ehkä 5-10 tuotetta, jotka aina menee uutena valikoimaan mukaan. Eli kun avataan uusi asiakas, niin just nämä kärkituotteet on ne, mitkä halutaan. Ja juuri näihin tuotteisiin se kapasiteettilisäys on tehty. Eli parhaiten myyvät isot volyymit, säilytystuotteet. Ja siinä nimenomaan sekä niin kuin tehokkaampaan tuotantoon, kapasiteettiin, mutta myös siihen, että niin kuin saadaan, sanotaanko vielä tehokkaammin niitä tuotteita ja päätuotteita valmistettua niin, että toivottavasti myöskin marginaali niissä vähän paranee.
Te kerroitte hankittujen tuotteiden saatavuusongelmien vaikuttaneen keittiötuoteryhmän myynnin laskuun. Mitä tuotteita teidän on vaikea saada ja onko tämä tilanne niiden osalta edelleen haastava? On se edelleen haastava, että tiedetään, että Kaukoidästä on vaikea saada rahtia ja myöskin aika kallista. Eli puhutaan niin kuin erikoistuotteista, mitä meidän ei kannata itse valmistaa meidän omissa tehtaissa. Ja tämähän oli vain noin 10% meidän liikevaihdosta. Ja kysymyksessä on lähinnä niin kuin kattiloita, paistinpannuja, paistomittareita, tämän tyyppisiä juttuja, mitkä niin kuin, mihin meidän tehtaat ei taivu ja missä pitää olla todella iso tehdas, tehokas tehdas, jotta kannattaa näitä tehdä. Eli ei olla suunnittelemassa kattilatehdasta esimerkiksi, niin tässä se kipupiste tulee. Joo. Kiitos Alexander haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos paljon, Petri.